No niin, aurinkoista lauantaita täältä Porvoosta, Helsingin lähittyviltä. Eli tänään täällä on Emman osakilpailu ja sään puolesta ainakin tarjoaa erittäin hyvän lähtökohdan siihen. Eli lämmintä riittää, sadetta jo luvassa ja kilpailijoitakin on aika runsaasti osallistumassa. Eli siellä on noin reilu 40 kilpailusuoritusta, mikä on aika massiivinen saavutus ja ehkä aluekin vähän pienehkö, mutta hyvin sinne kaikki sitten kuitenkin loppujen lopuksi sopii. Ja tuomaritilanne oikeastaan voidaan sanoa, että Emman suhteen on ollut hyvä. Eli siitä myöhemmin saadaan pieni haastattelupätkä, mutta tänään varmaan kilpailut päättyy myöskin järkevään aikaan, mikä tämmöisellä hellesäällä on hyvä. Pidemmittä puheitta voidaan lähteä katsomaan vähän tarkemmin, että minkälaisia autoja tuolta löytyy selän takaa. Eli siellä on Suomen parhaimmista autohipuolta edustettuna sekä asennusten että äänenlaadun puolesta, niin voidaan tehdä syvempää analyysiä haastattelujen muodossa. No niin, tässä meillä on herrasmies, joka justiin sai tuomaroinnin päätökseen, eli kuuntelu ilmeisesti on takana, niin mitenkä kuuntelu meni omasta mielestä? No se meni oikeastaan ihan niin kuin mä ajattelin, että sieltä saatiin palaute. Ja, ensimmäistä kisaa tässä mennään ja sieltä tuli tuomio ja nyt tehdään muutoksia ja ei se nyt niin paha ollut, mitä mä ajattelin. Että. No niin, kertoisitko vähän myöskin taustoja, eli nimen voi sanoa, kuka olet ja kauanko olet harrastanut hifiä? Autohifiä. Joo, eli Aaltosen Janne. Ja mä oon harrastanut autohifiä sieltä 90-luvun lopulta enenissä ja vähenemissä väärin. Alkuun en tiennyt, mitä tein. Sitten tuli käytännössä jossain kohtaa armeijat ja muut. Sen jälkeen perhettä vähäsen, mutta sitten siinä hyppäsin tähän Rotvaliruisinkin porukkaan ja sieltä sitten oppi paljon uusia asioita. Heti niin kuin mitähän mä menin sinne 2006. Rotvaliruisinkin homma on alkanut meikäläisellä ja sieltä tosiaan ammentanut kaikkea ja kisatouhuihin en oikeastaan ole lähtenyt mitenkään ihmeemmin, että se on oikeastaan perheen rakentaminen oli siinä alkuun sitten siinä kohtaa se pääasia ja nyt sitten vasta kun on jo vanhin. Käytännössä suuri osa lapsista on jo niin kuin aikuisia, niin nyt sitten on aikaa vähän enemmän rakennella taas ja muuta, mutta semmoista omaksi iloksi tämmöistä touhua on niin kuin kyllä rakenneltu koko ajan tässä pikkasen. Ajateltiin nyt kokeilla sitten, että mitä tulee. No niin, se on aina hyvä. Ja eihän ne sano, että autohifi ei saisi ainakaan mennä perheen edelleen, että ainakin tässä on menty oikeata polkua. Mutta niin kertoisitko vähän sitten, mitä laitteita sulla tällä hetkellä setissä on? Joo, eli siellä on etupäässä on Praxin disset ja sitten Utopian 3-tuumaiset keskiäänet. Ovissa tällä hetkellä on Iridiumin, noi vanhat DLS Iridiumin midit, 6,5-tuumaiset. Ja sitten vahvistin päästä löytyy Genesiksen CCI-sarja, on 2-kanavainen ja 4-kanavainen isompi. Ja sitten Dual Mono on sitten Supille tällä hetkellä. Ja, suppassona on sitten toi Pioneeri vanha legendaarinen littu siellä ja siinä pääosin oikeastaan, että soittimena on tabletti ja direktorilla ohjataan. Mitä mikä on kilpailuluokka sitten, missä kilpailet? Emma Unlimited. Entry Unlimited. No niin, saisiko sitä kurkata vähän asennuspuolta, että mitä siellä näyttää? Kerrotko vaikka vähän lähemmin sitten vielä, mikä on ollut asennuksen teema, idea? No siinä oli oikeastaan semmoinen pikaratkaisu, että siinä oli parikin tuommoista liittua alun perin tuossa Dual Monon tilalla oli toinen ja siellä nyt päätteitä vähän tuli yksi pääte lisää ja sitten mä muutin vähän, mitkä päätteet menee mihinkäkin ja laitoin näin niin kuin kisoja varten, niin yhden supin se riittää näin niin kuin kisahommaa ja muutenkin tällä iällä Jori alkaa riittää se. Passoa pikkuhiljaa se soittaminen, että riittää toi yksikin ihan hyvin tähän touhuun. Ja sitä on nyt muokattu viimeiset 2 viikkoa aika lailla yötä ja päivää lähestulkoon. Ja
Ja et samalla kontilla niin kuin ulkomuoto on sama, mutta sisältä on vaihdettu aika paljon sinne noita osia ja paranneltu ja muuta. Että. Ja siinä onkin kiva idea, näkyy toi tikattu nahka, keinonahka ja hyvin tuommoinen highlight-tyyppinen asennus, niin se on ihan hieno. Vähän semmoinen pikana tehty, tämä just tämä pääliasennus, se on silloin aikanaan tehty, että vähän paranneltu nyt sitten, mutta kyllä siinä tekemistä siinäkin on viimeistelyn kannalta, että ei ole ihan parasta mahdollista, mitä voisi itsekään hyväksyttää. Noin nurkat ei ole, olisi parempi ollut pyöreänä, niin kuin näin jälkikäteen sanottuna. Että sillä on hyvä. Ja joo, niinhän se on. Että tosiaan ritilän vielä, se on tuolla jemmassa, mutta se on sitten arkikäyttöä varten, että siihen voi ihan täysin käyttökelpoinen sitten toi kontti. Että joo, kyllä. Mikä omasta mielestäni niin on auton heikkoudet ja vahvuudet? No, meni vähän ristiin ton tuomaroinnin kanssa, että mä oletin, että se on toi mid-passo, mutta se oli kai ihan hyvä tuomarin mielestä, että siinä mentiin vähän omin näkemyksiin vähän eri lailla, mutta sinänsä positiivinen juttu, että se oli se heikko, mutta keskialue siellä nyt oli edelleen sieltäkin, tämä uusi levy on vähän semmonen erilainen, niin mitä on noita kuulennut. Joo, totta, se on. Itse pääsin kuulemaan myös uutta Emma-formaattia ja se on aika kiva siinä mielessä, että se tarjoaa haastetta kyllä ja sitten säätämistä ajatellen, niin se on paljon mielenkiintoisempi, että siellä on ihan oikeita musiikkia, mitä kuunnellaan. Niin. No, mikä on tulevaisuuden suunnitelmat? Kuinka lähdet parantamaan seuraavaan kilpailuun? No, säätämistä nyt ainakin ja en tiedä nyt sitten tekeekö tuolle midi-puolelle sitten hirveämmin, että kokeillaan nyt säätää sitten vaikka seuraavaan kisaan, jos se nyt riittäisi sitten, että tällä hetkellä. Että säätöjä sinne keskialueelle ja tuomari tuomion mukaan vähän koittaa parantaa, että katsotaan pikkuhiljaa, ei tässä nyt kavereitahan tänne tultiin katsomaan, eikä tässä niin vakavaa ainakaan meikäläisellä tää. No niin, kiitoksia tästä haastattelusta ja toivotamme onnea kisaan, että kun pisteet selviää, niin toivottavasti pokalin kanssa lähtee kotiin. No niin, kiitoksia vaan itsellesi. Hieno nähdä tällä. Joskus nähnyt varmaan 10 vuotta sitten. Mä en tiedä, tunnetko mua, mutta tunnen kyllä. Joo, no niin, hyvä. No niin, kiitoksia. Kiitos. No niin, seuraava haastattava löytyy sitten tästä tyylikkään Porschen vierestä ja voi sanoa elävä legenda, eli Pekka Kinnunen, joka on hengissä edelleen, omistaa myöskin siis Audio Importin, jos katsojat sitä ei vielä tiedä. Ja kysytään Pekalta pari kysymystä, että mitä hänen autossaan sitten löytyy ja mikä on sitten ollut rakentamisen tarkoitus. Eli Pekka, kerrotko vähän auton taustasta ja kisaluokasta? Joo, eli tuo hybridi Porsche Panamera ompi menee ja siihen rakennettuna meidän oman suunnittelemme tuotemerkin, se Isonicin laitteella, niin on tehty järjestelmä. Se on niin kuin Master OM luokassa oleva kampen menee. Siellä on nyt Isonicista ja Soolo-sarjaa on kolmitien etupää ja sitten Soolo 10 supeja ja sitten Stake 3-sarjan vahvistimia onpi tuohon asennettu. Se on muuta, että oli mielenkiintoa lähteä kokeilemaan, miten Masterin OM:ssa saa tuommoiset laitteet toimii. Hyvinhän nopeilla. Ihan varmasti, joo. Mistä Porschesta löytyy OM-kaiuttimet vakiona? Siellä on koelavan päällä nurkissa, eli siellä on ihan lasista heijastettuna diskaantit ja sitten ovissa on keskaripaikat ja sitten midit on siellä oven alakulmissa. Ja tähän on nyt silleen, että siellä on tuo ihan oma soittimensa, voi käyttää sen kautta ja sitten on tuo i-passo-soitin tuossa keskikonsolissa. Ja sitä käytetään sitten kisakäytössä menee. Joo, kyllä. Onko tämän päivän kuuntelu jo suoritettu? Ei ole vielä, tässä jännityksellä odotetaan, että ei ole. Autoa ei ole sen kummemmin säilty EM:n jälkeen olleskaan, että pikkusen eilen itse asiassa eka kerran kuuntelin Emman levyä, että minkälainen on. Voin sanoa, että hyvä levy on paljon parempi mitä aikaisempi, sillä kyllä, että jos autossa on virheitä, niin varmasti löytää. Joo, totta. Moni on kehunut sitä, että nyt saatiin vihdoinkin sitä alapään dynamiikkaakin tähän uuteen. Kyllä. Kerrotko vähän sitä EM-kisasta? Menikö se ihan suunnitelmien mukaan? No ei mennyt. Mikä siellä oli suurin puute? Mihkä se kaatui? Siellä oli jäljestäpäin huomattiin menen, niin sijainnit oli ihan täysin perisellä, mitä varmaan 15-20 pinnaa lähti siinä pois. Ja siinä oli, löytyi yksi syykin siihen, että mistä se johtui, mutta enpä kerro siitä sen kummemmin.
Mites tulevaisuuden suunnitelmia, niin ajatko mennä EM:iin kokeilemaan vielä uudemman kerran? Kyllä tuota autua on tarkoitus sinne asti pitää mennä. Ei siinä sen kummoisempia. No, vielä semmoinen kysymys, että kun on tämmöinen vanhan liiton harrastaja, pitkän linjan harrastaja, niin mitä sanoisit katsojille, että mikä on se tärkein asia, kun lähtee autoa suunnittelemaan, niin mitä komponentteja painottaisit, kun lähtee kisasettiä tekemään? Kylläpä se on ensimmäinen juttu, että tarkkaa suunnittelua ja sitten kysellä vähän tuommoiselta kavereita, jotka tietää noista, niin urella vähän se, että mitkä olisi hyvät sijoituspaikat kaiuttimilla. Ja, luonnollisesti kyllähän siinä niin ohjelmalla ja kaikki nuo vaikuttaa kaikkeen menee. Että, mutta siinä on kaiuttimia sijoittelu ja sitten vaimentaminen ja kaikki nuo on niin se AO ensin. Ja sitten sen jälkeen sitten osata vielä säätääkin. Joo, monta vaihetta. Mitäs vielä semmoinen niin omasta autosta, niin omasta mielestä heikkoudet ja vahvuudet? Heikkoudet on, tähän mä sanoisin, siinä on keskialuetta, kun saisi rukattua parempaan suuntaan, niin olisi kiva mennä, että siinä sekin toimii, siinä ei mitään, siinä mitään muotetta, mutta sitten pikkusen pitäisi saada lisää niin omasta mielestäni niin elosuutta ja sun muuta siihen. Mutta sitten diskanttipää omasta mielestä toimii hyvin ja passopää myös. Että tuolla uudella levyllä tosiaan niin tuossa, niin huomasi, että varsinkin kun lämmin keli, niin, heti heittämällä niin passon tasoa piti tiputtaa joku 3 deppaa alaspäin. Silti sitä tulee paljon. Joo, varmasti vaikuttaa, kyllä. Hienoa. Kiitoksia Pekka. Toivotetaan onnea päivän koitokseen ja toivottavasti menee hienosti tänään. Ainakin 4. No niin, kiitos. Kiitos. No niin, tähän olemme tulleet hienon valkoisen Mersun viereen ja löysimme monitoimiherrasmiehen Juuso Heinosen, lukee myöskin paidassa. Ja hän onkin ehkä kilpailija, että Suomen Emman hallituksen puheenjohtaja. Niin aloitetaan vaikka Emmasta. Tuomari. Niin aloitetaan vaikka tuosta Emmasta, niin kertoisitko katsojille vähän Emman nykytilanteesta Suomessa? Nyt ollaan saatu aika upea tilanne. Jotkut näkee ongelmana, jotkut näkee positiivisena juttuna, että kilpailut täyttyy aivan järjettöntä vauhtia. Nytkin avattiin ilmoittautuminen viimeiseen 4 kisaan ja vuorokauden aikana yli 120 ilmoittautumista. Ja se on tosi iso määrä. Jos mennään vuosissa 4-5 vuotta, 6 vuotta taaksepäin, niin silloin oli 15-16 autoa per kisa ja vähän soiteltiin, että tuutteko nyt kisaamaan. Et kyllä tässä on menty niin paljon eteenpäin. Saatu niin kuin porukka innostua tästä lajista ihan uudestaan. No mitäs, me ollaan tänään aurinkoisessa Porvoossa, niin montako kisasuoritusta tänään löytyy Emman kisoista? Meillä on tänään yli 40 kisasuoritusta. Ihan tarkkaa määrää en nyt muista, muutama peruutus tuli viime metreillä, mutta yli 40 kisasuoritusta. No niin, se on hieno. Ja sää ainakin hellii, että ehkä jos miettii tuomaritoimintaa, niin voi vähän säälittää kuuntelutuomareita. Mutta teillä oli joku erikoisjärjestely kuuntelun osalta, kerrotko siitä vähän? Joo, nyt se on niin kuin myönnytetty siihen, että autot saa olla käynnissä ja ilmastoinnit päällä. Että ei, on niin tukala, että mullakin, oliko mulla 8 vai 9 autoa tänään kuuntelussa, niin se olisi niin kuuma. Ei niin kuin päivän mittaan ei pysty skarppina kyllä kuuntelemaan niin monta autoa tämmöisessä hellekkelissä. Siellä on niin kuuma siellä autossa, että saa sitten vähän viileämmäksi sitä. Joo, totta. No niin, se on kiva kuulla, että Emma Suomessa kasvaa ja voi hyvin ja uusi hallitus on varmasti antanut lisää virtaa. Ja, niin se on mahtava. Joo, on se. Onko tämä nyt
toinen puheenjohtajavuosi ja sitten hallitusvuodesta 4, jotain sinne suuntaan, että on tässä nyt oltu toiminnassa mukana ja edelleen nyt PJ-vuosi varsinkin taas, niin se on useampi 10 tuntia viikossa, mitä tähän kaikkeen pyörittämiseen menee, et sopimiseen ja finaalijärjestelyitä sun muuta, että meillä on taas se iso oma finaalitapahtuma tulossa ja siinä oli jos jonkinnäköistä ongelmaa taas järjestämisen kanssa ja menee hallitalta ja täytyy uudestaan järjestää ja tuntuu normaalilta nykyään. No niin, mennään sitten vähän Juuson omiin taustoihin, eli kaikkia varmasti kiinnostaa siellä ruudun toisella puolella, niin miten olet lähtenyt mukaan Emman toimintaan? Mistä oli se ensimmäinen kipinä lähtenyt? Varmaan kilpailuihin lähinnä vai? Joo, kyllä. Mä aloitin 2013 ammattikorkeaa Porissa SAMKilla ja siellä tutustuin Laineen Mikkoon. Ja sitten se oli silleen, että olin mä nyt jotain tehnyt omaa autoa silloin ja Mikko sitten oli siinä mukana jo vähän seuraavassa setissä, jos hiukan parannettaisiin. Se lähti siitä hiukan ja sinne tuli joku, olisiko ollut tää IVA 505 näyttösoitin ja sitten vanha 700 Alppinen prossu ja siitä se sitten lähti. Lähdettiin rakentaa ja se on nyt sitten, eka kisakausi on ollut 13 tai 14. On tässä kohta 10 vuotta kierretty melko aktiivisesti. No niin, aika rientää niin. No kertoisitko vähän sitten syvemmin, että omasta autosta, niin minkälaista settiä löytyy tällä hetkellä? Tällä hetkellä. Mulla oikeastaan kajutinpuoli on ollut aika vakiintunut tässä. Nyt vaihtui keskiäänet, vaihtui tuossa talven aikana. Saman merkin kajuttimet edelleen kuitenkin. Eli hybridaudio löytyy sitten kajutin kattaus. Ja nyt on vuoden verran ollut autossa kiinni Arc Audion signature-sarjan päätteet ja ohjelmalähdepuolella on nyt tablettia ja Fioa, että sieltä pystyy sitten vähän valitteen kummasti haluaa, mutta kyllä me nyt taidetaan Fiolla mennä. Mitä jos lähdetään puimaan vähän niin kuin tarkemmin omaa settiä, mitä olet rakentanut, niin heikkouksia ja vahvuuksia, miten näkisit oman setin? No sanotaan näin, että tämä auto on nyt 3 vuotta rakennettu ja se on rakennettu sillä mielellä, että tätä ei tehdä vuodessa valmiiksi. Tehdään näyttämään se valmiilta. Sitten lähdetään yksi osa-alue kerrallaan parantaa se, mikä on niin kuin heikoin. Ekaksi silloin tehtiin setti valmiiksi, mutta silleen, että se oli sointikuntoinen ja päästiin kisoihin. Sen jälkeen vaihtui ekana. Vähän oli niin kuin vahvistin kattaus, prossu vaihtui, siinä oli vähän laiterikkoja. Tällöin sitten tuli tuommoinen luotettava, niin kuin, no siitä oli kokemusta, tuli tilalle sitten heliksi. Ja sitten silloin kajutin puolessa heikkouten oli ihan selkeästi midit. Ne on ovissa edelleen vanhat paikat naamioitu vaan me logoilla ja se oli heikkous, siis se oli niin kuin pelkästään mittarillakin pystyjä näkemään, että ei ole huippuauto, sanotaan näin. Ja sitten rakensin kickpaneeleihin midipaikat, totesin, että siellä on tilaa kuin hurmykkä. Ja ne on puhkottu lattiasta läpi, että nekin on, ne on friairina siellä. Ja sitten mentiin sillä taas vuoden verran ja todettiin, että seuraava heikkous on keskiäänet. Ja itse kajuttimethan oli hyvät, mutta asennusta parantamalla. Ja talven aikana onko nähnyt sitten kolmannet, mitä mä oon tehnyt ja testannut. Ja nyt tuntuisi toimiva. No niin, se monesti menee näin, että se kehitystyö vaatii aikaa. Että joo, ei näitä hetkessä. Joku sanoo, että hyvän auton pystyy tekemään vuodessa, mutta sen saaminen kisakuntoon kestää monta vuotta. Nimenomaan. Ja sit mä oon vähän eri mieltä siitä vuodestakin, että sit kun siellä haetaan sitä kisakuntoa ja tämmöstä, niin sieltä löytyy niitä heikkoja lenkkejä, mitä täytyy yksitellä. Ja myös se, että kaikki muutokset, esimerkiksi noi keskiääntien paikat, mulla on kaikki vanhat asennuspalikat edelleen tallin hyllyllä. Elikkä se on 10-15 minuuttia, niin siinä on vanha asennus paikallaan. Elikkä mä oon aina halunnut sen, että se palaaminen siihen edelliseen on tosi helppo ja nopea. Et jos todetaan, että tämä ei toimi, voidaan palata siihen edelliseen, mikä tunnetaan ja tiedetään, miten se toimii. Se on varsin fiksu ajattelu, kyllä. se on nyt, totesin, että se on pakko ottaa tämmönen, jos haluaa siitä, että se niin kuin haluaa tähdätä sinne ylemmäs ja haluaa sinne EMBiin, niin totesin, että se on ainoa vaihtoehto katsoa oikeasti se, että pala kerrallaan ja muistaa sen, että kaikki on niin kuin palautettavissa, jos mennäänkin taaksepäin. Mikä
Edellisen kauden sijoitus finaalissa, niin jos semmoisen vielä kerrot katsojille, että mikä oli silloin ennen kuin oli parannukset tehty? Kolmas. Oliko? Oli. Oli kolmas, joo. Oli. Selvä. Mitä muuta näkään. Joo. Taisi olla Pasi ja Teemu edellä. Joo. Joo. Joo, oli perhanan tiukka niinku top kolmosen kanssa. Et kyllä siellä yritettiin haastaa, mutta jätkät veti vielä pidemmän koiraa. Katsotaan, miten tänä vuonna käy. No niin. Mitäs tämän päivän, onko kuunteluasennus suoritettu? Ei ole vielä, se on, taitaa olla loppupäivän juttuja, mutta odotetaan. Kuuntelutuomari tulee, katsotaan mitä sillä on sanottava. No niin, toivotetaan onnea kilpailuun ja kiitoksia tästä haastattelusta. Kiitos. No niin, nyt löydettiin sitten tämmönen vähän vanhempi auto. Itse omistaja taitaa olla kiireinen tällä hetkellä, mutta se saattaa olla monelle AutoHifi-kanavan katsojalle tuttu. Eli kyseessä on Pulkkisen Jannen Audin esi-isä, jos näin voi sanoa. Eli hyvin hyvin vanha auto, mitä on lähdetty entisöimään. Ja sinne on myöskin rakenteilla vähän rajumpaa kilpailusettiä. Eli AutoHifi-kanavalla näkyy rakenteluvideoita myöhemminkin, missä autoa tehdään vaihe vaiheelta. Ja valmishan se tietenkään vielä ei ole, mutta on tänään Porvoon kisassa kuitenkin mukana. Ja voitaisiin vähän vilkaista pikaisesti, löydetäänkö me jotakin mukavaa asennustekniikkaa täältä. Mennäänpä kurkkaamaan vaikka sisälle. Eli tästä pystyy varmasti hyvin päättelemään, eli kyseessä tulee olemaan korkeimman kilpailuluokan auto. Ja tämä tulee olemaan sekä multimedia, ilmeisesti myöskin 5.1 laitteistolla ja sitten ihan normaali SQ-stereolaitteistolla. Ja penkki näyttäisi olevan mahdollista siirtää auton keskelle. Eli sillä on haettu se optimaalinen kuuntelupaikka, jolloin DSP:n kanavaviiveet jää aika marginaaliseksi, eli ei tarvitse käyttää suorituskykyä niin paljon, niin ainakin teoriassa parantaa sekä äänenlaatua ja sitten tuo, kun ei istuta epäsymmetrisesti autossa, niin stereokuvan tarkkuus pitäisi olla ihan omaa luokkaansa. Autossa näkyy myöskin mielenkiintoisia ratkaisuja, eli siellä on vapaasti hengittävät 6,5-tuumaiset elementit konehuoneeseen, näyttäisi olevan massiivi Audion parempaa sarjaa, mikä on testeissäkin hyvin pärjännyt. Ja alumasarja, joo. Niinpä onkin, joo. Eli taitaa olla toiseksi paras massiivinen erillissarja, että varmasti potentiaalia on. Ja melko isokokoinen pelinäyttö keskellä kojelautaa, josta sitten multimediakuvaa tietenkin saadaan. Ja tässä on erikoisia ratkaisuja siinä mielessä, että tässä on tämmöinen niin sanottu läpihengittävä kotelorakenne, jolla koitetaan ääntä saada kulkemaan auton läpi. Eli koska kaiuttimet löytyy kaikki edestä, myöskin suppari, niin ideana on se, että se kotelon tai auton hytin vastapaine ei vaikuttaisi tähän supparin toimintaan. Eli se ohjataan autosta ulos takaluukun pohjassa olevan aukotuksen läpi. Ja kontista löytyy aika mielenkiintoista elektroniikkaa tämän kanavatunnelin päältä. Eli siellä on vanhat Helixin legendaariset sotaratsut, eli siellä on A4 nelikanavainen pääte ja A2 kaksikanavainen pääte. Eli varmasti äänenlaatu sitä muuta laitteiston osalta pitäisi olla kunnossa. Hakkuja pari kappaletta ja
laitteisto on hyvin kehitysvaiheessa vielä, mutta niinhän se aina tämmöisessä autossa on, kun alusta tehdään. Ja vanhassa autossa on aina se ongelma, että kun pitää korjata ensin se kori ja sen jälkeen tehdään se laitteisto siihen, niin se on tavallaan tupla työ. Et siinä mielessä hatun nosto kyllä Pulkkisen Jannelle, että varmasti tunteja on käytetty ja joutuu vielä paljon käyttämään, mutta se on kiva, että tulee jo väläyttelemään kisakentille, mitä tulevan pitää. Saattaa olla erittäin mielenkiintoinen auto loppukaudesta ja varsinkin ensi vuonna, kun kaikki on valmista. No niin, kiitoksia kaikille katsojille kanavan seuraamisesta ja Emman tapahtuman seuraamisesta. Seuraavan kerran varmaan palataan asennusartikkeleiden muodossa ja AutoHifi-kanava on muutenkin aktiivinen, eli se kannattaa ottaa seurantaan, jollei sitä vielä ole tehnyt. Siellä on paljon vastaavia haastatteluja, kilpailutapahtumaraportteja, henkilökohtaisia projekteja, asennustietoa, laitekokeiluja. Eli sieltä vaan klikkaamaan kanava haltuun ja tervetuloa seuraamaan. Jatkamme seuraavassa tapahtumassa.